No niin, hyvää huomenta. Lähdetään liikkeelle kohti aamupäivän teemaa. Otetaan muutama nosto, mistä lähdetään miettimään, että mistä on kyse. Pääkaupunkiseudulla on arviolta 1,3 miljoonaa neliötä tyhjää toimistotilaa. Tästä luvusta todennäköisesti puuttunee valtion tyhjät tai tyhjenevät toimitilat. Toimintaympäristön muutos ja tilatehokkuuden kasvu muuttavat tarvittavien tilojen ominaisuuksia ja myös vapauttavat kiinteistöjä valtion käytöstä. Senaatin yhtenä keskeisenä tavoitteena on aikaansaada kustannussäästöjä tilatehokkuutta parantamalla. Näistä syistä senaatti kiinteistöt kehittää ja myy valtion kiinteistöjä. Senaatin tavoitteena on aikaansaada valtion toimitilakustannuksissa 100 miljoonan euron vuotuiset säästöt. Senaatilla on salkutettuna myyntiä varten kehitettäväksi tai myytäväksi suoraan noin miljardin verran kiinteistöomaisuutta. Tämä on arvioitu markkina-arvoisesti, eli kun se omaisuus on kehitetty siihen arvoonsa, mitä siitä voidaan saada. Tämä näkymä ennuste ulottuu noin 10 vuodelle eteenpäin. Meillä on noin 550 kohdetta pöydällä, ja näistä kohteista noin 10–20% edustaa näitä euroja vastaavassa suhteessa. Tämän vuoden myyntitavoite on 135 miljoonaa euroa. Tämä ilmoitettiin silloin vuosi sitten meidän ensimmäisessä Senaatintori-tapahtumassa. Kappaleita tavoitellaan 100 myyntiä tälle vuodelle. Keskiarvoisesti siis joka toinen arkipäivä myydään yksi kiinteistö. No, ensi vuodelle yritetään vähän sitten enemmän, ainakin euroja. 140 miljoonaa euroa tavoitteena myydä ensi vuonna. Kappalemäärästä tavoitetta on pikkasen laskettu, johtuen oikeastaan niiden kiinteistöjen ominaisuuksista, mitä tavoitellaan myytäväksi ensi vuonna. On kyllä ihan mielettömän hienoa nähdä näin paljon porukkaa, sali näin täynnä tuttuja ja osittain vielä uusiakin tuttavuuksia. Minä toimin Senaattikiinteistöjen kiinteistökehitys- ja myyntiyksikön johtajana ja vastaan tästä toiminnasta. Tämän aamupäivän tapahtuman teemana on uusi elämä. Eli mitä tapahtuu valtion tyhjeneville toimitiloille, kiinteistöille, millaisen uuden elämän kiinteistöt voivat saada tai ovat saaneet jo, ja miten Senaattikiinteistöt voi palvella tässä myyntitoiminnassa asiakkaitaan yhä paremmin. Tästä teemasta keskustelemme alustusten jälkeen paneelissa, ja tähän keskusteluun, niin kuin Tomi tuossa alussa jo viitotti, pyydämme aktiivista osallistumista kaikilta läsnäolijoilta. Ja kuten Tomi myöskin tuossa paljasti, tarjoamme mielenkiintoisen kattauksen meidän tämän hetken ajankohtaisista myyntikohteista paneelin jälkeen. Tervetuloa Senaatin torille. No, pikkasen kuulumisia, mitä kiinteistökehityksen ja myynnin vuosi 2016 on tarkoittanut. Ja tosiaan vuosi sitten järjestettiin ensimmäinen Senaatintori-tapahtuma ja nyt jo perinteikäs toinen kerta meneillään. Meillä on ollut tämmöinen suurten muutosten ja suurten tavoitteiden vuosi tälle vuodelle.
senaatissa, tai oikeastaan valtiolla uusi vuokrajärjestelmä otettu varsinaisesti käyttöön ja niin kuin alettu käyttämään sitä. Senaatissa sisäinen tasehallinnan rakenne vaikuttanut myöskin meidän toimintaan tässä myynti ja kiinteistökehitystoiminnassa. Meidän omassa yksikössä kiinteistökehitys ja myynnin osalta on tapahtunut muutoksia, uudistumista, vaihdoksia. Sitten ollaan vahvasti panostettu tähän asiakastyöhön, markkinointiviestintään. Ja nyt kun katsoo tätäkin tilaisuutta, niin tuntee kyllä suurta onnistumista tässä asiassa. Ja sitten, ettei tässä vielä kaikki, meillä on ennätyskovat myyntitavoitteet ollut tälle vuodelle. Viime vuonna myyntitavoite oli 100 miljoonaa euroa, joka ylitettiin tänä vuonna 135 miljoonaa euroa. Joka ylitetään. Eli meidän ennuste tälle vuodelle on 175 miljoonaa euroa. Eli meillä on ollut ihan mielettömän mahtava vuosi. Näistä oikeastaan mainintana muutama projekti Keski-Pasilasta. Ollaan tänä vuonna myyty isosti. Siellä myytiin Pasilan aseman lisäksi Triplan tonttia. Sitten on Otaniemestä myyty isosti tontteja. Ja sitten on tehty Korkeavuoren katu 21 kiinteistökauppa. Nämä mainintana niiden lähes 100 muun kiinteistökaupan lisäksi. Haluankin jo tässä vaiheessa kiittää asiakkaitamme, yhteistyökumppaneitamme ja tätä meidän omaa bändiä, joka on venynyt tämmöiseen hienoon suoritukseen. Ihan tässä tämmöinen pieni muistutusinfopätkä. Täällä on myöskin paljon kumppaneita paikalla. Meillä on kumppanikilpailutus meneillään, johon ehtii vielä mukaan. Löytyy Hilmasta, käykää tsiikaamassa. Oikeastaan aika hyvä kattavuus jo on. Siellä on tullut paljon hyviä kysymyksiä, joihin vastaamme sen tarjouspyynnön mukaisesti. Viime kerralla oli yleisöltä, läsnäolijoilta hyvä vankka toive, että esittäydyttäisiin, ketä täällä on. Teemana on valtion kiinteistömyynti. Ja sitä kautta niin olemme nyt valmistautuneet tähän. Eli esittäydymme täällä kertaalleen. Ja sitten varmaan huomasitte tuossa jo aikaisemmin, että tuolla on ständejä, missä tapaatte meidän ajankohtaisten myyntikohteiden vastuullisia henkilöitä, myyntipäälliköitä ja kiinteistökehityspäälliköitä, jotka sitten esittelee tarkemmin näitä kohteita tämän mun briefin jälkeen, joka tulee tässä kohta. Mutta jos mä pyytäisin yksi kerralla sieltä nousemaan, aloitetaan siitä päästä vaikka. Kari Kervinen toimii kasvukeskuksen arvokiinteistöjen ja kassavirtakohteiden parissa. Saatiinko Kari kuviin? Sitten Mariana Berger, käytännössä nyt sitten Karin työparina hyvin samantyyppisissä kohteissa. Sitten Jenna Kiukkonen, hänelläkin on täällä ajankohtaisia myyntikohteita esitteillä. Sitten Asko Taskila. Asko on tuolla oikeastaan enempi vaikuttaa muualla Suomessa. Mutta Askollakin on täällä nyt ajankohtaisia kiinteistöjä myytävänä. Sitten Jyrki Maikola. Jyrki toimii Askon työparina valtakunnan laajuudella, jos me sitten Kari ja Mariana hoitaa nämä kasvukeskukset. Sitten on Antti Kari, kiinteistökehitysryhmän päällikkönä. Antti oikeastaan pääjehuna tässä meidän Keski-Pasila projektissa ja tämmöisissä haastavissa, vaikeissa asemakeskushankkeissa. Olli Kantanen, kiinteistökehityspäällikkönä. Sitten on Antti Ropponen myöskin. Ja sitten tähän tiimiin uusimpana Emmi Sihvonen.
Ja tästä listan ulkopuolta kyllä Sinikin voi vielä nousta. Sini Kössi, meidän juristina, saat vielä nousta sieltä. Lisäksi täällä paikalla on myöskin meidän bändistä myynnin tukivoimia ja varmasti sitten esittäytyvät reippaasti, kun törmäätte täällä tilaisuudessa. Lisäksi paikalla on Senaattikiinteistöjen toimitilojen vuokrausnäkökulmasta, eli käyttäjänäkökulmasta edustajia, ja sitten on myöskin johtoryhmäläisiä paikalla, että voitte sitten härnätä tiukoilla kysymyksillä meidän toimintaan liittyen. Hyvä, kiitos Mauri.